Ja nyt on taas vuorossa ääniraidallinen video, koska tuntuu jotenkin tosin hassulta tehdä enää edes semmoisia videoita, missä ei olisi ääniraitaa. Te tykkäätte näistä niin paljon, niin jotenkin mä sitten tykkään myös näitä itse tehdä, ja tää on aika nopeeta sit loppujen lopuksi myös. Mutta tosiaan tällä kertaa oltiin Riders Inissä Hyvinkäällä kisoissa, estekisoissa, kolmostason kisat. Tässä me ollaan verryttelemässä metrin luokkaan. Menin edelleen luokat metri ja kymppi, ensinnäkin sen takia, että en saanut tälle viikolle sovittua, tälle viikolle milloin nämä kisat siis oli, niin ollenkaan aikatauluja valmentajan kanssa niin, että oltaisiin saatu valmennusta. Hyppäsin siis itsenäisesti ja se edellinen valmennuskerta silloin, kun oli valmentaja paikalla, niin meni aika huonosti ja siitä oli sitten se yksi video täällä myös blogissa ja YouTubessa, josta mä tein sen ääniradallisen videon. Joten lähdettiin sitten hakemaan ihan helpot radat tähän alle, jotka olikin sitten kyllä korkeutensa puolesta tosi helpot. Mutta tässä verkassa ei ollut mitään ihmeellistä. Jump hyppäsi tosi tosi innokkaasti, se oli aika menossa, kuten huomata saattaa. Ja tässä nyt sitten lähtee tämä metrin rata. Tämä oli aika simppeli rata, ei mitään ihmeellistä. Sillä tavalla tänne ekalle mä jäin vähän vetämään, niin kuin huomaatte, mä pidän ja tuli vähän tommonen pieni, tyhmä pieni askel, mutta no ja sitten oli niin pieni, että siinä ei ollut mitään ongelmaa. Tänne kakkosella mä ratsin itse asiassa aika hyvin, sinne tuli hyvä hyppy. Tää pitkä tie tänne kolmoselle oli sitten semmonen, minkä mä tiesin etukäteen, että mä alan nyppimään, johon tuli sitten, mä olisin voinut jättää ton yhden askeleen pois. Ja sitten tässä oli suora lähestyminen okserille, minne mä tässä lähdin vaan kasvattaa laukkaa, mutta se tuli hyvään paikkaan. Nää esteet on niin pieni, että sitten huomaatte, että Zampin ei tarvi edes hypätä ollenkaan. Tonne oli ihan normaali hyppy. Sitten tässä mä olisin voinut jättää yhden askeleen pois, mutta tultiin vähän tommoseen pienen askeleeseen. Mä ajattelin, että se sarja jää muuten lyhyeksi, niin sen takia mä tein tolla tavalla, mutta senkin olisin voinut ratsastaa vähän paremmin, sujuvammin sinne. Tämä oli ihan ok, tämä 5 askelta tästä pystyltä tuonne okserille. Sitten lähtee toinen vaihe, missä mä haluaisin ratsata aikaa, niin kuin huomaatte, heti mä vähän kiihdytän tahtia. Tässä mä päätin ton 9 jälkeen oikeasta tästä välistä sitten 10:lle, ja tästä mä olin oikeastaan tosi ylpeä, että mä sain tämän ratsatettua tuolla tavalla sujuvasti, koska mä yleensä jaan kaarteis vetää. Sitten tää oli ihan hyvä, mutta tässä mitä mä teen, jään pitää, ja kuten huomaatte, tultiin ihan pohjasta. Mutta Jump hoiti homman kotiin, huomit pysyi ylhäällä. Ja sitten vielä viimeinen este numero 13. Ja sinne tuli ihan hyvä hyppy hyvään paikkaan. Tai se hyppy nyt ei ollut hyvä, mutta siis hyvään paikkaan tuli hyppy. Se oli vaan vähän tuommoinen selätön loikka tuosta esteestä yli. Ja tällä suorituksella me sitten oltiin siellä 3. Kaiken kaikkiaan saatiin siitä valkoinen ruusuke ja jotain esinepalkintoja sitten tästä. Ja Champi oli oikein tyytyväinen itseensä, kun hän pääsi palkintojen jakoon. Hän oli vähän villi ja häneltä tippui ruusukekin matkassa. Ja tässä nyt on vaan video tästä kunniankierroksesta. Tässä ei nyt ole sen ihmeellisempää. Tosiaan siinä metri kympin verkkaan sitten mentäessä, niin mun isä lähti kahville, joten ei ole mitään kuvausmateriaalia. Ja muutenkin mä olin iskän kanssa kahdestaan tuolla, eli mä sitten pyysin vaan ihan muita ihmisiä, joita en tuntenut, niin nostamaan esteitä mulle. Tässä alkaa sitten metri 10. Tässä oli kaiken kaikkiaan vähän parempi rytmi koko radan läpi. Ainoa, minkä mä mokasin kunnolla, niin siitä tuli sitten puomi alas ja sen takia ei päästy sitten toiseen vaiheeseen. Mutta mä olin rataan kyllä sillä ihan tyytyväinen. Toi eka oli tosi hyvä hyppy. Tänne kakkosellekaan mä en vetänyt, se tuli hyvään paikkaan. Sitten erityisen ylpeä mä oon nyt tästä, mitä mä ratsitan tänne sarjalle, koska täältä kaarte läpi mä meen hyvin ja se tulee hyvään paikkaan. Hieno hyppy ja se oli niin kuin, ei mitään ihmeellistä. Mä olin niin tyytyväinen tohon. No sitten tulikin tämä kompastuskivi, eli mä ajattelin, että tää trippeliltä pystyllä olisi ollut lyhyt, joten mä otin sen pienen askeleeseen, jolloin tuolta trippeliltä tuli puomi mukaan. Se oli tosi turha virhe ja mä olin tosi pettynyt itseäni, kun mä tein näin. Ja sitten tuli vielä tämä vikalinja, joka oli sama kuin tuossa äskeisessä luokassa 5 askelta, ja siinä ei ollut mitään ihmeellistä. No tähän päättyi sitten meidän kisat, mutta olin kuitenkin tyytyväinen. Päästiin maaliin, kaikki luokat suli ruusuke, ja ensi kerralla voitaisiin mennä sitten vähän isompaa jo.